Tiesitkö, että ei ole ryhdikästä asentoa, missä voit olla pitkään paikalla? Liike on välttämätöntä elimistön toiminnalle ja hyvinvoinnille. Kevyt liikkuminen päivän mittaan on parempi vaihtoehto kuin seisominen työpisteellä. Hyvinvoiva henkilökunta on paitsi tuottavaa, myös sairaskuluissa säästävää. Sijoita siis tärkeimpään pääomaasi ja ehkäise ongelmia jo ennalta. Me Spartanilla olemme sinua ja henkilökuntaasi varten. Olemme kouluttaneet tuhansia ihmisiä voimaan paremmin. Opetamme mielellämme myös sinulle liikkeitä ja toimintatapoja, joilla vähennät työn aiheuttamaa rasitusta. Pidäthän itsestäsi huolta ja tehdään se tehokkaasti yhdessä.